Joo. Moi. Ei oo tullut hirveesti videoita viime aikoina. Se on, voi johtua ihan siitä, että ei oo kerin. Ja ei nyt oo aiemmin tossa niinku Loli ja näitä oikein nyt vaan tullut pelailtuu. Mä en niinku ihan muuta saa tässä, mutta nyt sitten on niinku New Hope Rises. Tätä saattaisi tulla pelattua. Ja sitä kautta, niinku tietysti nyt vähän ehkä spoilattiin jo tuossa otsikon puolella. Jos nyt ehkä mahdollis sitten tehdä tämmönen laatikon avaus, mitä tätä löytyykään. Mä tarvin jotain terävää. Aloo. Saa kelvata. Ruumiissa oli aina hyvä. Pitääks mun yrittää tässä jotain? Ne. Se ei kääntynyt paljon. Close enough. Takana onkin näköjään joku spoiler-juttu, että mitä täällä olisi, mutta ei katsota nyt sitä. Se ei ole oleellista. No, Tusev suunnittelee etukäteen. No, tuodaan sitten yksi kerralla esille asioita. World of Warcraft. The art. Täällä on oletettavasti taidetta. Aukokaamme. Missä minun kaikki... Juoman takana. Juodaan nyt sitten. Täällä on narttia. Ja näköjään loreja, mutta liikaa asioita käydään läpi nyt tässä. Hiirimatto. Legion hiirimatto. Nyt lähti. Nyt palataan buvia. Sitten mulla on näköjään peli kuunneltavaa täällä. Täällä on World of Warcraft Legion soundtrack. Elikkä oletettavasti musiikkia. Ja sitten tietenkin itse Legion levy. Näköjään erikseen menee behind the... Näinpä. Behind the scenes. Levy. Siinäpä ne. Ja toki tällä oletettavasti sit kai tällä pelikoodilla saa jotain lisää herkkuja, mutta nyt se niinku on. It is done. Has nothing. Että sitä vähän niinku siis viestitään tässä nyt samalla, että tässä lootas oli tämmöstä ja mahdollisesti kattoo nyt mitä tosta tulee, että rupeeko tota vovi yhtään enempää pelaa kuin levuttaa. Mut jos rupee, niin ehkä niistä sitten tulisi jotain videoita jos kerkin tehdä. Mutta haluaisinpa nyt julkaista yhden videon, koska mulla oli jotain niinku... Mulle tuli jotain järkevää tehtävää tähän. Ei oo sitä... Ei mulla ole mitään järkevää sanottavaa. Joten... Miten mä nyt lopetan näistä videoita?